Ja venäläinen on kuollut löylyyn. Vesihöyryä henkeen jo vetää. Istuu lauteella urhea setää. Tätä kisaa otettiin koko talvi. Ei tarvi muuta ruokaa kuin 100 kilon saunapalvi. Tästä ei urheilulaji parane. Istu perseelläs niin että melkein kuolet. Mutta kyllä se kannattaa. Pääpalkintona voittaa harvia kiukaa. I think something break. Got 43. Now I ain't gotta bring you combine harvester. I'll give you the key. Timppa saunoo, naamasta väri jo vaihtuu ja varmasti laihtuu. Ja venäläinen on kuollut löylyyn. Mutta Timppa saunoo, 110 mittari näyttää, särkylääkkeitä käyttää. Venäläinen joka kuoli löylyyn. Tiukat säännöt on tässä kisassa. Ei saa olla vaseliinia hihassa. Minuutin välein pitää näyttää peukkua, mutta ei sekään kyllä pelastanut neukkua. Löylyä tulee lisää uskomaton tahti. Venäjä taipuu kuin Jyrä Timpan mahti. Mutta se mikä sun perseessä napsahti, niin arvaa mitä se oli paistovahti. Timppa saunoo, Timppa saunoo.